No niin, täällä taas Justin Bieber. Ja nyt me niinku testattais näitä karkkeja, joissa on kofeiinia. Mä testaan. Hyi, ne maistuu ihan paskalta. Ja pierrettä. Se on ihan lämmintä. Testattais tämmöstä 7-upia myös. Nyt mä testaan. Oh. Hyi, se maistuu ihan oksennukselta. Koska mä oksensin. Niin, ja se kuulosti myös ihan... Niin, se kuulosti ihan paskalta. Tossa on se korkki. Ja paska. Joka on äänimpää. Joo, no, muistakaa tilata ja... Niin, Piereskälkää. ja tilatkaa DJ Pate ja Jonttu JD. Moro!